puoli minuuttia. Viisitoista. Neljä, lyhyt oikea K soralle 100. Pirun pitkä, vasen hidas, aukee, kirraa. Kolme, lyhyt oikea K. Ja nyt pitäisi hyppää 4, pitkä vasen, nopee. 7. Oikee 3, oikee tosi hidas. 6, hae vasen, tosi hidas. Eti pikku nyppy täys, 4. Vasen ja pitkä oikee tosi hidas. 5. Nyppy hyppää 3, oikee plus ruoholle, 6. Vasen täys ja pikku nyppy 6. Pikku nyppy oikee tiukka, tilaa, aukee, kirraa maali. 8. Yes. 5, 4, 3, 2, 1, go. Late four right line, 80. 2 minus left, long, late. To short four plus right, into big press, keep riding along, 3 plus left line, don't cut, 100. Medium four right, tight, short, 2 plus right, very late. 70. 1 plus left. 1 plus left. 40. Slow, 5 minus left into 1 minus right. 50. Keep left over, big bump, jump into 4 minus right, late, narrows. 50. 5 left line, 120. Late 3 right, very long. To 4 minus right, open straight. 4 minus right, open straight. 80 to 4 plus left, and finish. Was faster than last year.